Uudenmaan rajojen sulkemiseen valmistaudutaan. Rajavalvontaan ollaan komentamassa satoja varusmiehiä. Ylen kyselyn mukaan hallitus ja pääministeri ovat selvinneet koronakriisin hoidosta hyvin. Ranskassa koronapotilaita siirretään nyt idästä länteen, näin yritetään vähentää sairaaloiden kuormitusta. Ja EU-johtajat neuvottelevat parhaillaan koronapandemian aiheuttamien talousongelmien korjaamisesta. Sääennusten mukaan huomenna... Semmosta. Poikkeustila päiväkirja. Päivä 9 taitaa olla nyt menossa. Joo. Vähän on huonontuneet kyllä nuo uutiset. Tuntuu, että tarttuuko se sittenkin vähän helpommin se korona. Onko ne oireet sittenkin vähän pahempia nuoremmalle väestölle. Ja tuntuu, että nyt on pari päivää ollut kyllä tosi huonoja uutisia. Mutta ei puhuta niistä, ettei tule ihan surkia fiilis. Tänne oli nimittäin hauska juttu illalla, tämmönen uusi ilmiö, nyt kun on tää social distancing, niin mummu ja pappa luki iltasadun yhtä aikaa meidän lapsille ja sitten meidän lasten serkuille. Ja meillä oli kumminkin välimatkaa useampi 100 kilometriä, niin oli ihan hauskat kypesatuhetket meillä tossa. En usko, että kukaan muistaa sitä sadusta yhtään mitään. Se meni semmoiseksi iltavilliksi ja ihmettelyksi, että yhtäkkiä serkut ja mummu ja pappa oli ruuvun toisella puolella. Niin. Mutta hyvin se uni tuli siitä iltavillistäkin. Ehkä se satuu sitten seuraavalla kerralla. Mutta hauskaa oli. Mutta jatketaanpa me musiisointia. Tänään otetaan käsittelyyn Joy Divisionin ja ehkä Therapy on tehnyt tämän version vähän tutummaksi biisistä. Isolation, eli teeman mukaan mennään jälleen. Kokeillaanpa tehdä tästä semmoinen vähän teknompi versio. Näistä ei ikinä näistä biiseistä muuten tule semmoisia, mitä ajattelee, että tehdäänpä tästä semmoinen, että se lähtee kehittymään, mutta kokeillaanpa tehdä jonkinnäköistä industrial teknoa tällä kertaa.